No niin, se on maailman paras tuuletin. Ja nyt me avataan näitä ESL One Colony 2014 Challengers ja Legends näitä kapsuleita. Ja mulla on ääni vähän kähänä, mutta toivotan, että saatais nyt jotakin hienoja ja hyviä. Vittu holo vieressä. Ei taas tuulesta. Jes. Ja on vaan tosin näitä, tai tosiaan on vaan näitä 10 kappaletta. Tuo hienompi. Jes. Ja tommonen mulla on holo. Mä ostin sen jollakin asseilla. Jollakin huonoilla väreillä. Kiitos oli. Vittu. Jaha. Meillä on vielä yksi tämmönen Challengers. Ja cheaterin piikki. No vittu taas tuo. Meillä on tuo. Ja tosiaan nää nyt maksaa niinkö näette täällä 20. Ja nyt lähtee näitä minun mielestä hienompia. F-Natin kyllä kiva saa. Ja Digitals olo. Nyt tollanen. Tommonen. Mulla on, mutta eikö se olikin tommonen. Elolo. Nyt tollanen ninjassin pyjamas. No, sinne meni Fnatic holo vittu. Jotakin hyvä. Meillä on Digitals tai Fnatic. Mennä tuli jotakin huono. On niin vika. Kurre ja piikki. Noi vitun kurret. Meillä meni noita Digitals holoja paljon. No niin, tietenkin. On näitä Cloud9. Ja noita, mitä me äsken avasin. Niin ne on ninjasin pyjamas, yes. Niin ne mitä me äsken avasin, niin niitä me oon jo käyttänyt asseisiin, niinkä. Nekin tähän on Cloud9. Ninjasin pyjamas. Älä mene, voi perkele. Tollanen. Ui vittu, siellä se meni. Mitä? Et siihen voi tehdä mulle noin. Tämä on jo huijausta. Fnatic holo. Oi no niin, yes! Finally I get it. Holo. Ja no niin, nyt tulis Fnatic holo. Tai Ninjasin pyjamas holo tai sitten toi. Joo, Ninjasin pyjamas, yes. Nyt tulee vähän hienompia kuin äsken. Mutta F-Natic, yes!
Toi on hieno. Vielä lähtee 2 viikkoa. Ei tullu vielä yhtään monsta F-notiikin tarraa. Tupaki, hyvä. Oli hieno. Ja... Virtus Pro-tarroja on jo vähän liikaa.